Huomenta päivää! Tänään ollaan menossa kauppaan katsomaan, jos löydetään pastalle jotain maukasta. Mun nimi on Johannes. Juuri nyt mä teen aika paljon näitä videoita Cambridgeille. Tänään on mun vuoro olla videossa mukanakin. Elikkä tuunataan tätä spagettia. Mennään kauppaan katsoa, mitä täällä löytyy. Sadassa grammassa 444 kaloria. Aika sit niinku pistää koko pakettiin siihen pastaan vaan. No vaikka yksi keksi tai kaksi. Chili flakes ei. Valkosipulijauhetta. Kuumaa vettä. 1 desi, 2 desi. Mikroon. 1,5 minaa. Tän pitää lämmittää uudestaan. Mä annan tän vaan seistää. Bum bum bum. Bum bum bum. Noin. Ehkä ottaa keksin yhteen käteen, pastaa toiseen, sit keksin päälle. Koitetaan vaikka. Ja onks mä just keksinyt jotain? Tää on tosi hyvä. Osta juusto riisikeksei, pistä pastan sen päälle. Ja nauti. Kiitos.